Kuusamon isoin räsänen, 120 milliä, 50 grammaa, on melko äskettäin Kuusamon mallistoon lisätty haue heittokalastajan työkalu. Siinä on se tuttu räsäsen kaikkia kaloja, mutta erityisesti suurhaukea tässä mallissa houkutteleva uinti, joka on täydennetty loistavilla väreillä. Ja tässä on riittävästi kokoa siihenkin, että sitä voi heittää hyrräkelalla myös vastatuuleen. Se painaa 50 grammaa. Todellinen pro-tippi tulee siinä, kun kevät- tai syksyveteen, kun vesi on viileetä, laitat tämän uistimen häntään jikipyrstön. Se alkaa uimaan hitaammin ja se toimii loistavasti vajoituksissa ja hauki tykkää yleensä sellaisesta. Kokeile Kuusamon iso räsästä.